Joo, morjesta morjesta. Ja tällä videolla olisi sitten olokipaalien hakua, eli näitä samoja, mitä mä oon nyt kahtena edellisenä päivänä ajanut. Lähdetään tuonne naapurikunnan suuntaan. Mulla on 50 minuuttia mennä matkahan aikaa, niin lähdetään hakemaan. No, täällä keli on aivan timanttinen tällä hetkellä. Se on helmikuu nyt. 2 1 kerroksen kuormaa enää tullut. Tuolla Sifteenin kyytillä sänkiheinäkuorma, että se mennään tuonne B-paikalle. Katsotaan, että koukku on lukossa. Täällä suolaa pikkusen mukana, että jos on jäisiä paalut, niin... Joo, se on 1 asteen miinuksen puolella, mutta eipä tuonut kovin pahaa. Täällä ei mitään takkia enää tarvitse, että... Joo, mä annan tämän hetken aikaa käydä tässä. Lähden sitten ajamaan. Joo, tässä ollaan matkahan päästy ja täällä on kyllä tajuttoman liukasta täällä tiellä. Katsotaan, onko iso tie sitten yhtään sen parempi, mutta toivottavasti. Keli on kyllä aivan timanttinen, että ei parempaa keliä voi enää toivoa. 0 mittari. Mun pitää tämän jälkeen vielä 1 kerran käydä, mutta mä en tänään kerke, kun mulla muitakin hommia, jotka jostain voi luistaa. Hyvin tuloa kärry perässä. Tää ei oo vielä isoa tietä tämä. Niinkö mä nyt käännyn? Tuollakin lakiolla meinä mä äsken ajoin, niin siellä pikkusen painon kaasua, niin vittu pedä lähti kirjoittamaan, että... Hyvä, ettei käsistä lähtenyt, mutta... Mä ei täysiä uskalla ajaa, että siinä käy kyllä vahinko. Olis sulana tämä tie, niin tässä ei olisi mitään hätää, että sitten uskaltaa siihen nostamatta kyllä ajaa. Kyllä on itsekin herännyt oikein kunnolla eloon niin sanotusti, kun näin mahtava keli. Että... No, huomenna sen pitäisi olla taas plussan puolella aika reilusti, mutta mistä sen tietää, kun se on pelkkä ennuste. No, mä huomenna illalla, kun Lapuan Latosaaressa on helmifestit, eli siellä on Petri Nykorttia ja sen semmoista, niin mennään kavereitten kanssa sinne, että siinä on meikäläisen huomisilta. Onko huomenna päivällä vaikka tuon viimeisen kuorma? 3 tunnin reissu aina. Hyvin se kärry siellä seuraa, sitä peilistä sattuu näkeen, että...
Tuo on ihan jäätikolla tämä, että nyt pitää minä. Vidun varovasti ajaa. Tässä on monta läheltä piti tilannetta ollut tässä Salameen sillalla, mistä mä nyt menen, jos joku ei tätä tunnista. Hienon näköistä. No halava tuli tuolla, kun joku nakannut postilaatikon tuonne jäätikölle. Pikkupoikana kävi aina uimassa tuossa Salomen uimarannassa sitten. Kuortanen kirkkoranta on myös toinen, meinä olin usein siitä noin 10 vuotta aikaa. Viimeksi on siellä ollut. Kaikki on jäänyt vähän. Kaikki tällainen on vähän ollut taka-alalla niin sanotusti. Jos joku on kattanut kärryn esittelyvideota, niin tuossa on takimmainen akseli sellainen, joka jarruttaa. Ja hyvin ne tuntuu toimivan, ne ei ole sellaiset, että ne menee niin tälleen lukkoon, vaan aika lailla samalla tavalla kuin tuossa Shiftainin lavetiski. Eli sillä smoothisti ja sillä, mutta tuossa kamionissa ne on vähän äkäisemmät ne jarrut, mutta ei ne kumminkaan mikään lukkojarrut. On liukasta. Tää on ihan jäätekällä joku, sitä näet. Tuo voi näyttää, että se on sulaa maantietä, mutta ei se oo. No, tuolta tullu auto, niin odottaa. Kuortanne 10, virrat 80. Tasan pääsiti 33. Tai siis kilometriä. Ei meinaa takaveto päällä oikein lähtiä. Tätä aurattiin eilen ja sitten suolaa levitettiin perässä. Se on toissa yönä on ollut... Oli kauhia vitunmuodon myräkkä ja sitten oli lunta vielä tullut. Niin kuin näitte siitä kärryn esittelystäkin varmaan. Sitten se oli 7 aikaa aamulla, kun menin tuonne työmaalle, niin siellä oli autokin mennyt ojaa vähän matkan päässä. Kyllä pakettiautollakin oli aika musta taiteilua se ajaminen. Nämä trellepörkit ei ole mikään pitävimmät mahdolliset näin jäätikolla, mutta kesällä ne taas on hyvät. Se on kovaa materiaalia, että miseliini vasta liukas onkin. Tietysti jokaisella on omat suosikkinsa, niin renkaas kuin raktorissa, mihinä tahansa muuskin, mutta oma mielipide, että Taurus on hyvä talavenen kanssa, Trelleborgkin hyvä kesärenkas. Täällä ollaan menty Kuortanen nesteen ohitte, että vielä on jokunen kilometri matka. On 66-osellakin kova tunnus nyt, että yleensä täällä muutama auto tulee vastaan tai tulee ohitte, että nyt täällä on aika ryysis, mutta se on 3 iltapäivällä ja perjantai-ilta, niin silläkin osuutta asiaa. Tiellä on onneksi nämä urat edes jonkun verran sulanut, että ei mitenkään mahdottomasti, mutta jonkunlaiset kumminkin. Ei aivan meiliin jäätikköä ole.
perkele, kun olis aikaa, niin saatana kävis vaikka keskisellä tuossa samalla. Sinne ei 10 kilometriä enempää matkaa oo. Tai no voi sinne pikkusen enemmän olla, mutta kukkana on kumminkin mukana. Mutta siinä olisikin asennettu mennä paalikuormalla sinne. Mutta käy sitten kun on aikaa, mutta nyt kyllä keli suosii niin hyvin, että ei paremmasta väliä. On motivaatiotakin enemmän tehdä asioita. Ei siinä, mä ajan nyt tonne, mistä mä niitä nyt haen, ja katsotaan sitten, kun kuorma on kyytillä. Joo, nyt on kuorma kyytillä ja käännytään pienemmälle tielle justiinsa. Yksikerroksinen kuorma, että lasken, että kun tällaisen ottaa ja toi sitten jättää sinne pisteeseen, mistä mä näitä haen, niin tulo toinen samanlainen, niin välttyy turhilta riskiltä. Ja kun näette, niin kyllä liukas on tämä tie. Se on kuormaliinolla sidottu nuo rivit. Aina on vähän liukas toi filmivaneeli, mutta mulla on suolaakin toki tuossa, mutta kun en mä nyt tietenkään sitä muistanut laittaa. Tyhjymä kuva. Tyhjymästä päästä kärsii koko ruumis. Pidun sokia mutka, niin kyllä taas on parennus tai jalkakaasulta melkein kokonaan, niin ennen kuin näkee tuonne eteen sen kunnolla. Mun pitää lähteä iltanavetalle, niin mä puran tämän kuorman sitten sieltä on päässyt. Skippaan nyt tonne kotiin suoraan. Joo, nyt sitä levättiin tänne tontille suoraan. Justiin sä otin liinat pois ja johdot irti, niin ollaan valmiita purkamahan kuorma. Neljätoista paalia vielä jäisi. Tässä on nyt 12 paalia tasetta. On aika löysiä nää paalit, niin kuin näettekin.
innolla odotan kesää nyt, kun on kaksi kärryä, niin se on puolet helpommin kerätty. Pimiäks nuo, niin ei häikä sit tehdä näkevyyttä, jos se noin, että se on yhtään mitään.
tullut ainakin ensimmäisen viikon perusteella. Ei moitetta löytynyt tuohon. Aisaan pitää jonkunlainen koukku itse, että saa tuon kuormaliinan koukulla siihen kiinni. Pitää jonkunlainen takalaita vielä. Sen aikaa jo kyllä. Oli siinä. Ota yksi rehupaali tuolta taustalta. Tämä oli nyt tällainen video tällä kertaa, että siinä näitte ekaa kertaa tuon kerran niin into action. Ei mitään, kiitti kattomisesta ja palaillaan.